2, 3, kello 4, kello 6. Oho, lipsatipas välistä pois 5. Orkesteripojatkin ne lavata jo huusikö blues. Vai prokkiko soitetaan? Voi kun onnistus, koen laulatus. Mä jos reputa voi multa päästä parahdus. No onhan reppu kyllä tuttu jo koulusta. Voi että se on sieltä muisto ihana. Olivas leivän päällä silloin tällöin aina silava. Sitten äiti sano lähes jätkät tienaamaan. No mä nostin kytkintä kun äiti rupes rienaamaan. Mutta eipä mulla ollutkaan korttia. Ja auto se poukkas vasten porttia. Ja yhtä syytöntä miestä mietin kammatriina. Hyvä jätkät! Että voi olla hyvä mennä päällä ihmisillä! Voi kun onnistus, koen laulu tää, sillä onhan mulla sentä prokki laulupää. On paljon näis elämän kokemuksia takana. Mä jos se onnistu, niin voihan pakana. Kun elättäytyy taaskin vaimon palveilla, jee. Makaa! Ei se mitään. No on pesä kestästä. Niinpä. Hyvää kesäiltaa, hyvät katselijat. Reinox TV-mainoksen mainio ohjelma alkaa. Tänä iltana tarjoamme teille joukon uusia tähtiä. Se tarkoittaa peikkoa. Reinox TV-mainos aloittaa aina repäisevästi. Hyvät katselijat. Smyysiä. Elokuva. Hän sinun on, jee, jee, hän sinun on, jee, jee, hän sinun on, jee, jee, jee. Jos uskoit itsekin, että toinen hänet vei, mä tiedän paremmin, leikki totta ollut ei. Hän on vain sinun, eikä muihin katsokaan. Hän on sinun, sen hän pyysi kertomaan. Hän sanoi harmissaan, sulle suorat sanat kai. Ei aavistanutkaan, että riidan aikaan sai. Hän on vain sinun, eikä muihin katsokaan. Hän on sinun, sen hän pyysi kertomaan. Hän sinun on, jee, jee, hän sinun on, jee, jee. Ole huoleton, se selvä juttu on. Nyt menee Rani päälle tapparaukseen. Vain on, hän sitä odottaa, kun ei sanotuksi saa. Hän on vain sinun, sinun yksin kokonaan. Hän on sinun, eikä muita katsokaan. Hän sinun on, jee, jee, hän sinun on, jee, jee. Ole huoleton, se selvä juttu on. Ole huoleton, hän yksin sinun on. Ole huoleton, hän yksin sinun on. Jee, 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 jee. Missä se aukasia onkaan? Ei! Ei! Onko se? Aventila oikeesti jumalan aivoja ei oo.
Oh! Ajan aina öisin kiitolinjallain, kun tämän homman kerran sattumalta sain. On mulla raskas työ ja pitkä yö, kun ajan vain yölinjallain. On kuormaa mukanani aina tonneittain, ja tiukka vastuu painaa aikataulustain. Myös yöllä kello käy ja määränpää ei näy, kun ajan vain yölinjallain. On mutka pimeässä aina arvoitus, ja linjan pelastaa vain vaaran aavistus. Ja öinen kiitotie niin usein liukas lie, kun ajan vain yölinjallain. Peilin eessä istuskeli lämpörulla mulla. Kerro kuvasti, no mitä vikaa mulla? Kun ei saavu noutamaan sadun uljas prinssi, saisi olla maisteri tai inssi. Prinssi uljas satumaan, et tule katumaan. Lämpörulla ulla tunki tukan sisään valkin. Teki keveen kenttämeikin, sirotteli talkin. Kynsi veti kuteksin, maskaraa myö ripsiin. Yrjön kulmaa kohti lähti hipsiin. Siellä ulla nykyisin on iskukykyisin. Porschella vain porhaltelee perspirantti Antti. Beckströmiltä pulisongit aina elegantti. Kuntokoulun kantakundi todellinen hiimän. Luottaa tehoon munien ja piimän. Antti haisee hyvältä ja menestyvältä. Kaupungilla käveli myös Pepsodentti Pentti. Ypäjältä kotoisin on miestä joka sentti. Iltakoulun 5. teknilliseen hakee. Tytöt sanoo, se on sitten makee. Pentti tykkäs pedestä ja kaivovedestä. Seuraava temppu on sponsorin arvoinen suoritus. Sori kun mä nauran. Hei Henkka Poono, tulipa Henkka Poomut annas olla. Kun hetki putsataan, kas loppuhommat ei onnistu koskaan. Kun faija joskaan, sitä tajunnut ei. Kun alakouluun mua pienenä vietiin, niin likka pantiin viereen istumaan. Kun silmä vältti, mä tempasin oitis, lehtinauhan ja piilotin. Se katto pitkään ja kirjoitti kirjeen, ja nyt on pakko mennä naimisiin. Ja pitipäs olla huono tuuri, kun varovainen mä olluten. Hei Henkka Poono, tulipa Henkka Poomut annas olla. Kun hetki putsataan, kas loppuhommat ei onnistu koskaan. Kun faija joskaan, sitä tajunnut ei. Mä pääsin töihin, Suomen vöihin, ja faija liksaa alkoi maksamaan. Mut sit se käymään meni Etelä-Saksaan.
ja kauppapuoti minulle jäi. Vanha päätti ukolle näyttää, kuinka lähtee meiltä trattataa. Mut palatessaan se ovella pyörty, kun helahoito oli kanttu vei. Tenkka, tenkka, no tulipa tenkka, tenkka, kun annas olla. Kun hetki kutsataan, koppuhommat ei onnistu koskaan. Mut laija joskaan, sitä tajunnut ei. Kyllä se maistuu, mutta tulee tämmönen... Naartahan se on häädö. Tulee kiva tämmönen pikku fiilis tähän. Mä olen pieni, olen vasta pieni. En aito viinaa vielä juo. Mut siis kun päivää paistaa kun sieni, mä korin oruutta himaani tuon. Ja mulla on tuoppi, ja se on iso tuoppi. Maailman isoimpi kenties. Ja kun mä ryyppään tuopin tyhjäks, mä tulen kännin kun iso mies. Mun mutsi mua ei siedä, se aina haukku mut. Se oluesta ei tietä, ei ole edes maistanut. Mä olen pieni, olen vasta pieni. Et kosken korvaa vielä juo. Mut siis kun päivää paistaa kun sieni, mä korin koppia kotiini tuon. Ja mulla on tuoppi, ja se on iso tuoppi. Suomen isoin tuoppi kai. Ja mä oon Suomen isoin juoppo. Vaikka puolen metrin mittainen vain. Myös minun paras frendi on minun kaltainen. Min taska pikku juoppo, min pehmeä karvainen. Mä olen pieni, olen vasta pieni. Maailman pienimpi kenties. Ja minun iso tuoppi liene. Maailman isoimpi kenties. Ja kun mä ryyppän, niin se on kovin tyhjät. Mä kastan paijasta isommaks. Ja aina päivää paistaa mun päälle. Ja aina olut ja makuisaks. Kaikki meitä seutun jätkät on minun kaltaiset. Kun humalassa ollaan, sitä laulua laulamme. Yes. Me ollaan isoja poikas. Joo. Juu. Me mennään kotiin. Hyvää päivän jatkoa.